Moi! Tervetuloa meidän ensimmäisen yhteisen videon pariin. En uskalla luvata, että tulee yhtään enempää. Tällä videolla muun muassa kerron, että miten reagoin, kun kuulin ensimmäistä kertaa, että Silvia Modig on Vasemmistoliiton ehdokkaana. Mä oon Minna Minkkinen ja tässä on mun vaimoni Mari Minkkinen. Ja me päätettiin tehdä tämmönen Helsinki Pride-aiheinen video. Helsinki Prideen teemana on esikuvat ja päätettiin puhua esikuvista. Tässä on meidän koira Freddie Mercury, joka tietysti sopii tähän teemaan. Hän varmasti hyppii ja pomppii tässä välissä. Hän on niin pentu vielä. Tai huonosti koulutettu. Me ei voi tietää. Joo, nuoruuden esikuvat. Mä ajattelin, että ensin vähän nuoruuden esikuvia ja sitten, että ketkä on tällä hetkellä esikuvia. Niin, Mari, kuka on sun nuoruuden esikuva? Sateenkaari esikuva. Mä en tajunnut sillä hetkellä, että nää olisi, tai ehkä alitajuisesti vähän tajusin, mutta en ajatellut, että nää olisi jotenkin niinku sateenkaari esikuvia. Mutta. Yläasteella 90-luvun loppupuolella, silloin kauan sitten, niin oli televisiossa sellainen televisio-ohjelma kuin Marienhof. Mut siinä oli semmoinen hahmo kuin Billy. Billy oli niin cool. Niin oli. Se oli joku DJ jossain yökerhossa. Mm. Sillä oli musta lyhyt tukka ja semmoiset kuminauhalla semmoiset vähän hitsaa ja steampunk semmoiset lasit ja näin. Ja sit mä vaan niinku ajattelin, että Mari, sä vaan haluaisit niinku olla sellainen niinku tyylillisesti niinku tolleen ja tolleen niinku cool, mutta et se on niinku semmonen. Toinen hahmo myöskin televisiosta, joihin koin vahvasti samankaltaisia tunteita, että voi kun voisin olla noin cool, mutta sillai nuoriso-ohjelma Tiikeri ja Silvia Modig. Kyllä Silvia. Oli tärkeässä roolissa. Jos satut kattoo. Koska totta kai. Tietysti kattoo. Täytyy mainita, että olen siitä erittäin kiitollisessa roolissa. Asemassa. Mm. Että mulla on myös henkilökohtaisessa elämässä semmoinen koko elämän kestänyt esikuva, joka on mun täti, mutta käytännössä niin kuin isosisko Sasseli. Ja mä olin ehkä, taisin olla 12, kun Sasseli tuli naisystävänsä kanssa meidän keittiönpöydän ääreen ja he on kattonut molemmat siitä sitten isosiskostuivat ja kattonut mun kasvamisen ja ollut semmoinen nuoruudessa todella suuri suhde, esikuva, mutta Sasseli on kyllä niinku hahmona esikuva ja edeltäkävijä mulle ja olen suuresti kiitollinen hänestä ja hänelle. Niin, Sasseli on kyllä mahtava. Hänkin varmasti katsoo tätä videoa. Ihan varmasti. Ne on ne kaksi katsojaa, tai plus meidän äidit. Mulla ei oo semmoista niinku nuoruuden sateenkaari esikuvaa. En mä niinku osaa sanoa yhtä. Mutta mä voin tässä vaiheessa kertoa sen, että miten mä reagoin siihen, kun kuulin, että Silvia Modig on meillä Vasemmistoliitolla ehdokkaana. Olin silloin jo tovin toiminut Vasemmistoliitossa ja sitten moni tuli mulle sanomaan, että te ootte niin onnellisia, te ootte saanut Silvian teidän ehdokkaaksi ja vähänkö siistii. Ja mä olin silleen, kuka se on? En siis tiennyt. Niin. Ja kaikki reagoi niin kuin näin. Ja sitten porukka oli mulle suurin piirtein, että voisitko ystävällisesti antaa sen homojäsenkorttis. Me leikataan se ja poltetaan se ja hei hei, et kuulu enää meihin. Nyt tietysti tiedän. Ja silloinkin taisin vaan googlettaa, että mistä tässä nyt on kysymys, miksi kaikki on niin innoissaan tästä. Joo. Tässä kävi näin. Näin reagoin siis. Mutta entäs aikuisuuden esikuvat? Niin, tai sit se vielä siitä, ehkä mä, se siitä lähti rakentumaan. Mä oon kuitenkin niin kuin lukion ensimmäisestä päivästä asti myönsin itselleni totuuden. Homouden. Ihana homous. Mut hetki meni vielä, että sitä kerroin kellekään muulle, mutta
Mutta sitten tuli semmoisia esikuvia, niin kuin Pink on ollut hyvin suuressa, hyvin suuressa roolissa, niin kuin ihan vain jo semmoisessa niin kuin rohkeassa olemisessa. Ja semmoisessa naiseuden mallissa, että näinkin, näinkin voi olla. Kyllä mä myös muistan sen hetken, kun mä kuulin, että Tove Janssonilla on tuulikkinsa. Niin kuin moni meistä sanoi, että aina tykännyt muumeista, mutta kyllä mä rehellisesti sanoin, että sillä hetkellä rakastuin muumeihin enemmän. Tai että ne tuli mun elämään niin kuin enemmän. Niin siis onko sellaisia homoja, jotka eivät pidä muumeista? No siis totta kai Tove on niin kuin iso esikuva. Joo. Hän on ollut omassa ajassansa poikkeuksellisen rohkea minusta. Niin. Ajassa, jolloin niin kuin ei ollut todellakaan itsestään selvä. Toisaalta niitä tarinoita myös kuulee aika vähän, koska ne on ollut silloin niin, niin vaarallisiakin, niin, että, niin, että eihän meillä hirveästi kerrota, ei niin, ei ketkä niin kaikki on ei niin niissä taiteilijapiireissä. Eli tai missä tahansa piireissä. Ehkä tosta pääsee niinku siihen esikuva jotenkin tematiikkaan sillä lailla, että kyllä niille kaikille edeltäville rohkeille ihmisille nostaa hattua, että mä en voi missään nimessä mennä vannomaan, että mulla olisi ollut siinä väkivallan ja stigman uhassa samanlaista rohkeutta, että kyllä he kaikki on esikuvia loppuun asti ja jopa herkistymiseen asti, että et ei. Nyt on helppo sanoa, että jes, rohkeus ja ylpeys ja barrikaadeille, koska he on tehnyt sen työn ja ottanut sen uhan vastaan tavalla, jota kiitos heidän mun ei tarvinnut. Niin, ja sitten samaan aikaan se on kuitenkin edelleen läsnä. Se on edelleen läsnä, se on läsnä paitsi Suomessa se väkivallan uhka tai syrjinnäksi tulemisen uhka, mutta niin kuin se on myös valtavasti niin kuin maailmalla edelleen ihan niin kuin relevantti. Se on Venäjällä on niin kuin varusta, tai siis mun esikuviani on esimerkiksi ne venäläiset ihmisoikeusaktivistit tai muut ihmisoikeusaktivistit niissä maissa, joissa se on hengenvaarallista ja se on todellinen uhka elämälle. Ja, mutta on myös ne aktivistit Suomessa tai missä tahansa muissa niin kuin turvallisemmissa maissa, jotka jaksavat niin kuin tehdä sitä niin kuin työtä ihmisoikeuksien puolesta, ettei se tarvitse olla aina niin, niin kuin graavia, että vain silloin, kun sinulla on hengen lähtö lähellä. Niin, ja siis kuten sanoit, niin täälläkin on paljon tekemistä edelleen, ja meidän aktivistit laajentaa meidän katsontakantaa niin kuin monessa asiassa. Niin, jos ajattelet, mitä Suomessa, niin kuin no tietysti translaki on niin kuin päivänselvä, polkee ihmisoikeuksia ja vaatii parannusta, mutta myös esimerkiksi sitten, että meillä ei ole kriminalisoitu eheytyshoitoa, mikä on, tai niin käännytyshoitoa. Että ollaan me vielä semmoisessa asiassa niin ihan takapajua. Niin. Että se on niin kuin, että joku voisi edes ajatella, että on ok. Että niin kuin, tai että ajatellaan, että on jotain väärää kuulua seksuaali- ja sukupuolivähemmistöön ja sen jotain rikkinäistä, mikä pitäisi korjata, niin musta se on niin kuin kauheata, että meillä on 2020 edelleen niin kuin se mahdollista Suomessa. Siitä saisi kyllä ehkä toisen videon. se on totta. Että meillä on taipumus aina niin kuin sukeltaa syvämpää. Niin. Hei, silloin kun tuli Pinterest, Instagram tuli, ja sitä kautta mä oon kyllä niin kuin löytänyt paljon jotenkin semmoista, en tiedä, esikuvia, no tavallaan, mutta se, että ihailee tai jotka, koska Suomi on kuitenkin aika pieni maa, niin sitten, että näkee samankaltaisia ihmisiä tai on jotakin, mitä seurata, jotka jakaa samanlaisia ajatuksia tai kokemuksia itsestä, niin
Niin varsinkin viime aikoina mä oon huomannut, että ne, se aina menee aika ajoin, mutta että tällä hetkellä sellaiset on ollut hirvittävän tärkeitä. Ensimmäisenä tulee mieleen semmoinen Instagram-tili kuin She Does Him. Mutta puhuu paljon siitä, että kuinka maskuliiniset naiset on täysin naisia myös. Se tuli nyt ensimmäisenä niin kuin ihan juuri näiden päivien esikuva. Joo, mäkin ihailen jotenkin, niin kuin, jos niin kuin pitää ruveta, en ehkä niin kuin nimiäkään, mutta tänä päivänä myös niin kuin sellaisia, jotka sosiaalisessa mediassa niin kuin käyttää sitä omaa tilaansa. Niin kuin mä oon seurannut monta vuotta Henny Harjusola esimerkiksi YouTubessa ja muualla. Ja hän niin kuin varsin avoimesti puhuu sukupuolen moninaisuudesta, mikä on musta ihanaa. Ja myöskin niin, kuin niin että se, tai mä ajattelen, että pitää niin kuin toimia monella kanavalla, koska ihmiset olemme monella kanavalla, niin se ei voi myöskään se moninaisuuskeskustelu olla vain aktivistikeskustelua tai vain parlamentaarista keskustelua tai vain akateemista keskustelua, vaan sen pitää olla kaikkialla. Mutta kyllähän niin kuin myös ihailen ihan hirveästi niin kuin nuoria, jotka niin kuin ihan vaan, morjens, tervettä, mä oon tämmönen ja deal with it. Niin ja sitten niinku, ei ne enää edes blokeroi. Ei, se on ihanaa. Niin on. Ymmärtää kuinka maailma muuttuu. Niin on. Ja valta koko ajan oppia uutta nuoremmalta polvelta. Ja sit samaan aikaan olla kiitollinen siitä, mitä meitä edeltävät on tehnyt, jotka kaikki on niinku esikuvia. Ne ihmiset, jotka on niinku laittanut kaiken alttiiksi, että me voidaan tehdä turvallisesti tätä videoa tässä. Meidän ruotsiopettaja lukiossa se laittoi meidät, oli semmoinen tehtävä, missä oli 4 nuorta kertoa heidän ihanne kumppaneistaan, tietenkin 2 tyttöä pojista ja 2 poikaa tytöistä, niin se pisti meidät vaihtaa sillä lailla, että 1 tyttö tytöstä, 1 tyttö pojasta ja niin edespäin. Se teki, mä veikkaan, että se vaikutti juuri siihen meidän lukioasteaikaan ihan hirveästi. Se on koko taidelukiotoimintaa. No, me oltiin taidelukiossa. Se myös vaikutti siihen koko kouluilmapiiriin ja turvallisuuteen tosi paljon. Uskon, että Leena teet niin edelleen. Ja koulujen turvallisuus on myös yksi asia, mistä voidaan keskustella seuraavassa videossa. Kuinka koulu on turvallinen sateenkaarin nuorille? Onko tämä tässä? Joo. No niin, siellä tulee lisää. Kyllä näitä niin kuin meidän, myös näitä, näistä esikuvista, niin me on nämä meidän karvakasat. Tässä on Tuisku. Lienee selvää, kuka on esikuva. Tässä on tosiaan Freddie Mercury ja sitten meidän Holma, myöskin itsestään selvää, mistä hän nimensä saa. Niin. Onhan näitä. Mä oon varannut seuraavalle koiralle nimeksi Elton. Hyvää virtuaalista Helsinki Pridea kaikille. Hyvää siis Pridea. Ensi viikolla. Ja sen teemana on esikuvat. Ja kertokaa teidän sateenkaariesikuvat. Meitä kiinnostaa myös ne. Olemmeko kenties, tai löydämmekö niistä jotain uutta? Totta. Yes. Kiitos.